Remo täällä ja tervetuloa jälleen Team Building pariin, joka on tähän mennessä kallein. Tää tiimi, minkä mä kohta näytän, niin sanon sen nyt tähän heti alkuun, että mä en sit unohda sitä jatkossa, että 330 tonnia tällä hetkellä tuo joukkue tuolla otsikossa luki, että jäähyttömin joukkue tai jäähytön joukkue. Mä luulen, mitä siellä sitten pistän sinne, mutta idean siis taas on se, että täällä on yksi semmoinen yksityiskohtainen statsi, minkä perusteella sitten huonoin tai parhain otetaan sitten käsittelyyn sieltä. Ja tässä videossa, kun puhutaan jäähyttömyydestä, niin se yksi pienen pieni osastatsi on kurinalaisuus. Elikkä se näkyy tuolla oikealla ylimpänä. Kurinalaisuus 90 tässä tilanteessa. Ja kun otetaan siitä ne parhaimmat päältä, niin siinä tapauksessa parhaimmat kurinalaisuuslukemat saadaan numerolla 95, kuten Cogliano tässä. Tässä pelissä on hirveä kasa pelaajia, joilla 95 kurinalaisuus. Oikeastaan 90 ja 95 välissä ei ole käytännössä lähes ketään, paitsi ehkä niinku ihan semmosia tiettyjä. No Zetterberg on itse asiassa laskettu takaisin tuohon 90, mutta Pärisä 91, täällä tosi vähän semmosia pelaajia, joilla on niinku siltä väliltä 95, eli nää, joilla on 95, niin nämä on ihan ylivoimaisia siinä omassa luokassaan. Ja näistä pelaajista on sitten laadittu tämä joukkue tänne, kun mä oon ottanut parhaimmat semmoset pelaajat, joilla on se 95 kurinalaisuus siellä. Ja nämä 95 kurinalaisuudet, niin näitä löytyy itse asiassa myös AHL ja CHL-pelaajilta, koska Shane Malloy on tehnyt ne. Mutta nehän ei sitten ole kelvollisia tähän joukkueeseen ihan just sen takia, koska ne on niin huonoja. Ja sekä kaksi parasta maalivahtia tässä pelissä, joilla ei ole vielä uralla yhtäkään jäähyminuuttia. Ja joukkue on tässä näin. Johnny Gaudreau, Pavel Datsyuk, Mike Bossy, Andrew Cogliano, Ryan O'Reilly, Jiji Hudler, Matt Molson, Marcus Johansson, Louis Eriksson, Emerson Idem, Sam Reinhardt, Mihal Grabner, Jonas Brodin, Christopher Tanev, Justin Schultz, Nick Leddy, Brian Campbell, Jamie McBain, Cam Talbot on pelaava maalivahti, ja hänen kanssaan tulee Andrei Vasilevski. Mä olisin myös voinut välitä Connor Hellebergin väliltä, mutta ihan sama siinä nyt oikeastaan. Vasilevskillä on mun mielestä vähän enemmän pelejä, no ihan, ei sillä nyt periaatteessa ole väliä. Vasilevski tai Hellebergk, niin silleen ollut sinänsä väliä, koska Talbot olisi kuitenkin tulemassa olemaan se ykkönen, koska se huti ulkopuolinen kokonaisuus on paljon parempi kuin mitä Vasilevskillä tai Hellebergillä. Pituuskin 1.91 on ihan ok. Mutta tämä joukkue siis, niin te näette, täällä on pari kallista pelaajaa. Pavel Datsyuk 200 tonnia, Mike Bossy yli 100 tonnia, ja sitten täällä on Ryan O'Reilly, Hudler 86, mutta ne ei nyt enää paljon maksa, mutta silti, tiedättekö te, just nämä neljä parasta yli 85 kokonaisuuden jätkää, niin näillä kaikilla on Lady Bing Trophy. Ja sen lisäksi itse asiassa taitaa tästä tiimistä olla vaan sitten Brian Campbellilla, mutta se oli silloin vähän parempi kuin nykyään, ja niillä on Lady Bing Trophy. Muilla ei Lady Bing Trophyä löydy, eli herrasmies pelaajapalkintoja kauden päätteeksi, mitä te tiedätte. Ja mä voin tähän nyt näyttää tämän taulukon, minkä mä laadin tän kyseisen joukkueen pelaajien suhteen. Eli tässä näkyy noi Lady Bing voitot, ja miksi ne korreloi noitten pelaajien kanssa silleen, että noit parhaimmat vaan saa niitä? Koska vaikka täällä on paljon pelaajia, jotka ottaa vähemmän jäähyjä per ottelu. Nää ottaa kaikki tosi vähän jäähyjä. Hudlerin, niin silloin se ottaa eniten jäähyjä, on ottanut uran aikana, mutta silti silloin Lady Bing Trophy. Niin se vähän korreloi sen kanssa, että pitää olla oikeastaan semmonen tähtiluokan statuspelaaja, että pystyy sen Lady Bing Trophyn nappaamaan sieltä myös kiitellensä. Se on tässä viime vuosina nähty oikeastaan. Martin Saint Louiskin voitti niitä tuossa kasan. Ja itse asiassa eniten voittoja on Frank Boucherilla ja toiseksi eniten Wayne Gretzkillä, että siltä pohjalta myöskin. Datsyuk siellä heti sitten myös silloin neljä. Ja Datsyuk voitti ne kaikki neljä putkeen ja Bossy voitti 380-luvulla. Joten nämä pelaajat on todella jäähyttömiä, kuten tuossa näkyy. Noi parhaimmat lukemat siis on tuolla, jos noita maalivahteja ei oteta lukuun, koska ne nyt on tietysti niillä automaattisesti 0,00, mutta Marcus Johanssonin 0,12 on paras lukema tästä joukkueesta. Äärettömän jäähytön pelaaja. Mut sitten nää, joilla on näitä Lady Bing trofeja täältä niinku Datsyuk ja Hudler, Campbell, Bossy ja vielä Andrew Cogliano kummallisesti myös 95 kurinalaisuudessa, vaikka itse asiassa vähän poikkeaa tuosta muusta trendistä, että pitää olla ainakin se 0,23 korkeintaan siellä, koska itse asiassa 0,25 päälle kun mennään, niin
kurinalaisuudet alkaa tippua 90 Shane Malloyn mielestä. Ja tää kurinalaisuus tätsinä siis, niin sen tämmönen painoarvo pelissä, niin se kyseenalaistetaan jatkuvasti, koska ei sitä loppujen lopuksi tiedä, että no miten nyt sitten, varsinkin tässä NHL 16, että miten se kurinalaisuus nyt loppujen lopuksi, että ei se paljon vaikuta, eikä se paljon vaikuta edes hutin ulkopuoliseen pelaajan hyökkäjän kokonaisuuteen, itse asiassa kaikista vähiten mun laskujen mukaan, vaan noin 0,1%. Myöskin yksi semmonen kummallinen piirre, minkä mä löysin tästä joukkueesta kokonaisuudessaan, on, arvaatteko jo kun mä kääntelen näitä kortteja, niin tää on tosi lyhyt joukkue keskimäärin, 183,2 keskiarvo, vaikka kaikki on NHL-pelaaja. Mitä tää kertoo? Pisimmät jätkät on siellä 1,88 syys ja tänne, no ne on pakkeja, niitten pitääkin olla vähän pidempiä kuin hyökkäjät näin keskimäärin, ne onkin vähän pidempiä keskimääräisesti kuin hyökkäjät. Niin mistä tää nyt sitten mahtaa johtua? Nää kaikki pelaajat on vähän enemmän tai vähemmän semmosia nopeita, kattokaa nyt tätä Grabner, nopeita, pienikokoisia, aika jäähyttömiä kaikki osin. Silläks täällä on yllättävän paljon ruotsalaisia, kattokaa nyt ihmeessä vaikka. No mutta kuitenkin, niin nää pelaajat on just semmosia, että niiden pelityylinkin takia ne ei ota paljon niitä jäähyjä. Ja tää on hyvä lähteä peleille tässä, kun täällä on kaikki nää Gaudreau, Cogliano, Grabner pakistossa, niin tää on kyllä ihan jees lähteä peleille tänne. Ja kuten huomaatte, niin mä järjestelin nämä pelaajat ihan täysin näiden pelipaikkojen, alkuperäisten pelipaikkojen mukaan. Cogliano on alun perin vasen laita hyökkäjä. Niin sitä, siksi tää meni tosi kivasti. Se oikein selkeytti vielä, kun Reinhardista tuli tää kultakorttipäivitys, että saisi 84 sentteri tänne joidenkin tiettyjen muiden pelaajien yli, vaikka aloitukset ei olekaan niin hyvät. Eikä Johanssonillakaan aloitukset hyvät. Ai niin, onhan tässä Johansson oikeassa laidassa. Tää jo, mä unohdin tän. Mut Johansson on pelannut sentterinä myöskin, että tää nyt oli tämmönen. Ja sillä on aloitukset 70. Mut Ryan O'Reilly, Datsuk aloitukset 85, se on kyllä hyvä myöskin. Kaikilla näillä pelaajilla siis tasan 95 kurinalaisuus. Ja nyt kun lähdetään tonne peleille, niin te tiedätte mitä mä oletan. Mä oletan, että tää joukkue ei tuu ottaa yhtään jäähyä, ja vaikka se tulisi se yksi jäähy, niin se on sitä, että minä olen rämpyttänyt X:ää tai kampittanut jonkun pelaajan sieltä. Koska jos tulee pottijäähy jollekin näistä, niin se on brutaali todennäköisyys kaiken kaikkiaan. Koska keskimäärin nämä pelaajat ottaa siis noin 0,12 per peli, niin kuin 10 pelissä. Ja se on todella jäähytöntä, niin kuin lätkäpelissä nykypäivänä. Varsinkin tää joku Ryan O'Reilly voitti Lady Bingin, vaikka se ei ole kauhean nopea pelaaja. Et miettii, että kun yleensähän kahvataan ja näin ollen, kun ollaan vähän hitaita muihin nähden. Just sen takia näiden pelaajien ei tarvii kahvata kauheasti näiden Gaudreau, Coglianojen tai mitään muuta, kun ne ei usein jää jälkeen muista. Mutta Ryan O'Reilly ei se nyt ole nopeusluokassaan mitään hirveyksiä esittänyt tässä, jotenka siksi tulee se pelinäkemyksen ero. Ja Datsukinkin jäähymäärät on vähentynyt vuosien varrella, vaikka ikä on tullut lisää ja nopeus vähän kadonnut sieltä pikkuhiljaa pois. Niin silti jäähymäärät on vaan laskenut, vaikka se on ollut loukkaantuneen, sen takia se ei ole pystynyt voittaa enempää niitä Lady Wingeja kuin vuoden 2009 jälkeen. Mut silti siinäkin pelinäkemys varmaan parantuu sitä, kun ikää tulee lisää. Raino tosin on aika nuori, mutta kuitenkin täällä näyttää, että 2-4. Joten tämmöisistä lähtökuopista mennään tonne peleille. Palkka 7,6 miltsiä. Kemia 8,3 muokkaamatta käytännössä mitään muuta, paitsi Coglianon pelipaikka oli mulla jo valmiina. Untradable äijänä siellä. Mä koetin nää taas jatkuvuuden periaatteen mukaan laittaa. Siellä tuli pieniä poikkeuksia ja näin ollen. Ei niillä voinut mitään. Tää on aika solid lineup niin kuin yhtä peliä varten ja yhtä peliä varten ainoastaan, niin siltä pohjalta. Mennään sitten. Aika divari ottelun, ja sitten se näytti 10 pistettä, eli ihan täysin paineettomasti voi lähteä tästä. Ei tarvi putoa ykkönestä ja sitten tulla selittää sinne seuraaviin tiimpilleen sitten, että menenpäs pelaamaan sitten kakkosdivari, koska ei siinä ole samanlaista painoarvoa, pitää olla ykkösdivari. Pakko olla. Vastaan asettuu Malkin 71 Rus. Mennään. Mä tiedän, että tää on hullu äijä. Mä häviin tää. Mennään kokeilemaan. Mennääs. Ok. Sieltä tulee. Se katteli toi ekan minuutin silleen, että enpäs teekään. Nyt meni ekan minuutti, niin nyt aletaan pelaamasta.
tuo Rottade tuli sanomaan pyyntimiehestä, että se voitti tämän Malkinin 7-1. Ohjauksella. Tämä taktinen osaaminen häkellyttää minua jälleen kerran. Mulla ei muuten oo vielä sit yhtään jäähyä, jos siitä lähetään. Mä en tiedä, onko se niinku syy siihen, että miksi tää pystyy pyörittämään näin hyvin, kun mä äijät ei oo niinku aggressiivisia ja pyrkii olemaan ottamatta jäähyä. Okei, noi one-timerit sit viivalta toimii aika hyvin. Vaan 1-0, mutta tää on kyllä sen verran kova, no en mä tiedä, ehkä joku 70 voittoprosentti veikkaisi, ei tää nyt niin kovaa ole, mut kun mä en oo kova enää, ja sehän tässä just onkin, että toi olettaa siellä enää, että se on jotenkin extraordinaaria, että mä häviin näitä pelejä, kun en mä nyt oo niin hyvä enää läheskään, kun aikoinaan. PM! En voi käsittää. Joku Rayborg. Jos niinku koittaa sitä, että alkaa ihan kunnolla pokettaa täällä ja katsoa, että tuleeks niitä jäähyä niinku enää mistään. PM. Ei mee PM. Mut se otti jäähyn. Ei tuu. Oi Hudler. Ei oo totta. Ei mee. No siitä maali. Taas jää sille. Kattokaa nytte. Kurinalaisuudet toimii. Se on vaan niin aggressiivinen action, koska kyllä sit joskus täytyykin tulla noit jäähyjä. Ja sieltä tulee ees kavennus. Ylivoimalla. Ainakin. No joo, mulle tuli nyt jäähyttä. Okei. Se meni sit siinä. Tää myrtinmurtoprojekti tuli kyllä päätökseen tässä. Jalkakamppi. 5-3 YV, tää on varmaan maaliin niinku alusta loppuun. Melkein taas PM. Katso taas niitä jäähyjä nyt sitten. Rangaistusminuutit 16-12. Mistä? Niitä kaksi jäähyä aivan. Mut silti aivan brutal. Oi, toi oli ovela. PM. Oi, botti jäähy sille, kyllä. No ne mun jäähyt ei ole sentään botti jäähy ollut, mut ei nyt Borgin. Onko siellä mikä 80 vai 85? Kurinalaisuus, se ei kyllä nyt toiminut. Tossa paikassa. Ja sieltä tasoitus. Samasta paikasta. Oliko se taas ylivoimalla? Melkeinpä, että siltä pohjalta. Nonniin, taas manuaalinen rangaistus. Ei sentään botti jäähyä tullut. Pidetään tää myytti niinku puolesvälis silleen, että jos itse kamppaa, niin ei sille vaan voi mitään. Että sieltä voi tulla joku jäähy tai jotain. Ja taas mennään. No nyt jäi kyllä niin tyhjäksi maali siellä, ei tommosille voi mitään. Kyllä tossa olisi semmoista 99 ketteryyttä vaadittu, että tuolla pakilla sen olisi saanut kiekon haltuun tuosta. Sattu vaan ole sen jätkä paremmassa asennossa sen haltuun ottamisen suhteen. Oi, Grabner läpitte. Olipas ovela taas. Ei tässä nyt voinut mitään, se ihan yksin pyöritti itsellensä maalita. Mä en saa nyt millään kiekkokontrollia. Sit sieltä tulee se botti jäyki siihen päälle. Okei. Kurinalaisuus. Oi, taas. Oh. Nyt kyllä. Tää oli brutaali matsi, kun en mä saanut noista läpiajoista, kun se tuli sieltä koko ajan. PM melkein. Puoli minuuttia. Mitä tää jätkä jakelee lohdutuspalkintoja täällä vai mitä, kun toi jäi niin vapaaksi tonne, siis se olisi varmasti ihan helposti pystynyt vielä puolustaakin se pois siitä. Helppoottelu.com. Buu! Hieno voitto. Kyllä se joukkue hienolta paperilla näytti, mutta ottelussa rangaistusminuutit 18-16.
eli YV molemmilla 4, niin voimme näin NHL 16 myytinmurtaja-osastolla todeta, että paste. Näkemiin tältä erää seuraavan teambuildin, pistetään Datsukia paussi myyntiin.